vuosiin ja koulumaailmassakin asiat muuttuvat sitä kautta, kun toimintaympäristö muuttuu. Jos ajatellaan 90-luvun aikaa, niin se on hyvin erilainen kuin 2010-luku. Ja se, mikä tässä on erilaista, niin on tietenkin se, että me ollaan yhä monikulttuurisempia. Eikä tietenkään maahanmuutto sinänsä ole uusi ilmiö. Ollaanhan me muutettu maahan, mutta myöskin maassa. Ja se on hyvin luonnollista ja liittyy siihen, että ihmisellä on ollut tarve siirtyä alueelta toiseen maahan, mutta myöskin toisille mantereille, ja jo meidän esi-isät ovat sitä menestyksekkäästi tai vähemmän menestyksekkäästi tehneet. Ja on myös hyvä todeta, että kyllä se ensimmäinen tänne Suomeen tulija on aikoinaan ollut hänkin maahanmuuttaja. Et sitä kautta meillä on pitkä perinne siitä, että olemme vastaanottaneet paljon myöskin muualta tulijoita, mutta kyllä me ollaan oltu myöskin koko tässä Pohjoismaiden vertailussa niin hyvin erilaisessa asemassa kuin moni muu Pohjoismaa. Eli meillä oli hyvin vähän maahanmuuttajia ennen 90-lukua ja sitä kautta varmasti oli osaltaan sen takia, että me olimme köyhempiä kuin moni muu ja vähän kaukaisempia erillään muista ja sitä kautta niin enemmänkin olimme maastamuuton maa kuin maahanmuuton maa. Mekin lähdimme unelmiemme perään ympäri maailmaa. Ja kun nyt sitten ajatellaan, että ilmiö on se, että me olemme yhä monikulttuurisempia, niin kyllä tässä ajassa pitää hakea sitten tämän toimintaympäristön edellyttämiä uusia ratkaisuja, ja ei koulumaailmakaan yksin tästä kaikesta voi jäädä. Ja sitä kautta koulumaailma on pystynyt mukautumaan monenlaisiin erilaisiin asioihin. Perusopetuksen suhteen on valmistavaa koulutusta. Ammatilliseen peruskouluun tulee nyt valmistavaa koulutusta. Myöskin lukiokoulutukseen on juuri päätetty, että tulee maahanmuuttajille omaa valmistavaa koulutusta. Myöskin maahanmuuttajia, joilla on siis oikeus saada oman äidinkielellään opettamista, sitäkin tuetaan ja tietenkin perinteisesti samoin siis suomi tai ruotsi toisena kielenä opetusta. Eli kyllä joitakin liikkumisia on tapahtunut. No arvoisa yleisö, me tietenkin ollaan kiinnostuneita tänään täällä siitä, että miten se on vaikuttanut sitten uskonnon opetukseen. Ja ehkä tuoreessa muistissamme on vielä se, että jotain poliitikot ovat asioista päättäneet. Eli käytännössä perusopetuksen suhteen on tehty linjaukset, että mitä tulevaisuuden peruskoulussa opetetaan. Eli tuntijako, jako oppiaineiden välillä, mitä sitten kukakin siitä potista ottaa, sitä tuntimäärästä opetettavaksi, se on nyt tehty. Mutta sitä kiintosampaa, mistä on hyvin vähän käyty enää keskustelua, on se, että mitä se sitten tarkoittaa. Eli miten perusopetuksen opetussuunnitelmissa, kun näitä perusteita nyt luodaan uudelleen, niin miten siellä niin sanotussa kirjoitustyössä niin tullaan sitten suhtautumaan uskonnon ja elämänkatsomustiedon opetussuunnitelmiin? Mitä sinne kirjoitetaan? Ja se on musta tässä se iso juttu ja haaste, josta on hyvin vähän keskusteltu. Mitä me lähdetään hakemaan? Minkälaista uskonnonopetusta siis niiden perusteiden näkökulmasta tehdään? Entä minkälaista elämänkatsomustietoa? Ja kun on myönnettävä, että me tämänpäiväinen uskonto-oppiaineena koostuu hyvin useista eri oppimääristä, jotka on ollut itse asiassa aika hajallaan ja erilläänkin, niin mikä on sitten se linja, jolla mennään? Tähän mennessä virkamiesvalmistelussa oleva pohja lähtee opetushallituksessa enemmänkin siitä, että nyt näitä vähän irrallaan ja hajallaan olleita oppisisältöjä, siis niitä rakenteita, yhdistettäisiin. Eli kaikkien uskontojen osalta käytäisiin läpi nykyistä yhdenmukaisemmin, mitkä ovat ne samankaltaiset sisällöt, mutta tietenkin eri painotuksia. Ja tietenkin me joudumme ottamaan kantaa siihen, että onko tämä se linja, jolla mennään, vai joku muu.
Mutta näin nyt Opetushallituksen alkuperäinen suunnittelutyö etenee. Perusopetuksen suhteen asiat siis rullaavat jo eteenpäin. Ja on hyvin tärkeää vaikuttaa tämän valmistelun vaiheisiin, koska 2016 sitten mennään sillä ja sen jälkeen ei enää moneen vuoteen kannata käydä keskustelua näistä asioista. Koska sillä mennään, kun on yhdessä linjattu. Mutta yksi tärkeä juttu on myös se, että mitä me tehdään lukioiden kehittämisen suhteen. Samaan aikaan, kun perusopetuksen tuntijako pantiin uusiksi, niin tällä hallituskaudella tullaan tekemään myöskin lukioihin reformi. Ja kun lukioiden opetusta kehitetään, niin minkälainen tuntijako sinne tehdään? Ääripäät lähtevät siitä, että ei olekaan uskonut opetusta. Tai sitten jotain sellaista uskontotiedon tyyppistä. Tai mikä mielikuvitus vaan voi olla rajana toisessa ääripäässä. Ja toisessa ääripäässä lähdetään siitä, että kehitetään sitten tätä uskonopetusta nykyisin sisällöin ja haetaan siihen enemmän vielä resursseja. Miten se sovitetaan yhteen siihen, että meillä on 75 kurssia lukiossa, joista 45 pakollisia, niin jos tulee valtava tarve lisätä valinnaisuutta lukioissa, jos siis poliittinen paine tulee siihen, että lukioissa pitäisi olla yhä enemmän valinnaisuutta, niin se iso juttu on se, että ei silloin enää opeteta uskontoa niin paljon, koska jostakin se on pois tietenkin, eli kaikki ne pakolliset lukioaineet, jotka on, niin sitä enemmän ruvetaan karsimaan sitä, missä on toinenkin kurssi. Yhdestä on niin kuin vaikea lyhjästä, ne useimmiten jää, eli ei huolta niille, jotka kannattavat filosofiaa, tuskinpa sitä pystytään pullauttamaan vekeen, mutta sitten kun on näitä kakkoskursseja, niin putoaako toinen kemian kurssi, toinen uskonnon kurssi pois, niin edespäin. Eli jostakin sitä valinnaisuutta pitää saada. Tämä on iso kysymys, voidaanko me uhrata niiden pakollisten kurssien määrästä osa tämän valinnaisuuden hyväksi. Koska mitä suomalainen yleissivistys tarkoittaa? 45 kurssia, onko se jatkossa 30 vai 50 vai 55 vai 45? Kaikkea siltä väliltä on ehdotettu. Mutta tämä liittyy myös tähän tämänpäiväiseen keskusteluun, koska mä en varmasti ole ainut, joka pelkää sitä, että jääkö meille enää mitään yleissivistävää jäljelle, jos voi opiskella vaikka 25 kurssia matikkaa. Enkä mulla ole mitään sitä vastaan, vaikka opiskeltaisikin. Mutta sitten se pitäisi olla sen 75 kurssin raamin ulkopuolella osa niistä kursseista. Muuten tulee varsin yksipuolinen yleissivistävä koulutus. Tai mitä jos joku on innostunut historiasta? 15 kurssia sitä tai uskonnosta. 15 kurssia tenttiä uskontoon, niin sehän on hyvä heille, jotka ovat erityisen kiinnostuneita. Mutta mitä se on se pakollinen yleissivistävä määrä lukioissa jatkossa? Ja miksi me sitä oppiainetta limitämme? Ja mitä se jatkossa tulee olemaan? Et kyllä tässä isoja kysymyksiä meillä on esillä. No kaiken kaikkiaan. Kun nyt uudistetaan näitä sisältöjä, niin kyllä sen uudistuksen keskiössä pitäisi olla kuitenkin oppilas ja hänen tarpeensa. Mutta sitten se meneekin vaikeaksi. Mikä on se oppilas, joka meille kertoo, että minkälaisessa koulussa hän haluaisi käydä? Ja kun useimmiten me aikuiset sitten tehdään ratkaisut oppilaan puolesta suodattamalla heidän tahtotilansa jonkinlaiseksi, niin se vaatii tietenkin omanlaista siltojen luomista, että me pystytään ymmärtämään, mistä kaiken kaikkiaan voisi olla kysymys. Ja myös me joudutaan haastamaan itsemme itse asiassa siinä, että miten me pystymme lukemaan erilaisia oppiaineita, miten me pystytään lukemaan erilaisia oppijoita, eli millä tavalla me voimme korostaa jatkossa peruskouluissa sitä tällaisen monilukutaidon tärkeyttä. Eli ei vaan sitä, että osataan lukea, vaan miten me voidaan lukea myöskin rivien välejä, miten me osataan vuorovaikutussuhteessa tulkita toisiamme. Miten siis käytännössä ymmärtää eri kulttuurien, uskontojen ja arvojen sitä lisäarvoa, joka se jollekin toiselle ihmiselle tuottaa.
miten me sitä voidaan ymmärtää, miten me voidaan sitä lukea ja miten me voidaan opettaa tämän tyyppistä taitoa kouluissa. Ja kun se ei koske vain tietenkään uskontoa, vaan se koskee laajasti myöskin monenlaisia muita aineita. Eli jokaisella oppiaineella on tosiasiassa opetettavana sellainen oma ihan yksilöllinen kieli ja ilmaisutapa. Ja tämän ymmärtäminen, mitkä ovat ne käsitteet ja mikä on se tekstilaji, jolla mennään, niin ne on niitä isoja kysymyksiä. Mutta erityisesti uskonto on varmasti sellainen aihe, jossa tehdään, niin kuin edellinen puhuja tässä jo maalasi sitä, niin kyllä siellä tehdään aika upea matka. Ja miten sitä matkaa me opitaan ymmärtämään, jonka jokainen omien arvojensa ja niihin liittyvien käsitteiden ja koko sen maailman kautta tekee. Ja siinä on kai kysymys siitä, että me joudutaan myöntämään, että meillä on olemassa yksi todellisuus, mutta minkälaisia sävyjä, tulkintoja ja minkälaista katsomusta siitä saadaan aikaiseksi ja miten me sitten toisiamme siinä koko keskustelussa ymmärrämme. No hyvät kuulijat, kyllä mä olen monesti jo miettinyt, yhteydenottoja tulee todella paljon uskonnon opetuksen tulevaisuudesta. Olen miettinyt, että mitä on uskonnon opetus ja elämänkatsomustieto tänä päivänä, mikä on näiden tarkoitus tänä päivänä. Ja jotenkin mulla yhä enemmän alkaa tuntua siltä, ei vaan sen takia, että olen työskennellyt nuorten kanssa tosi pitkään, vaan myöskin tässä ajassa on paljon sellaista ilmassa, että kai yksi tärkeä tehtävä, joka erottaa nämä aineet muista kouluissa annettavista aineista, niin erityisesti siinä, että jossakin on koulutien varrella paikka, missä pysähdytään käymään eettistä ja tällaista moraalista pohdiskelua. Ja se ei ole vaan paikka, jossa käydään sitä itsensä kanssa, vaan käydään sitä myöskin muiden kanssa. Mikä on siis oikein, mikä on väärin? Ja musta tämä on ollut se herkullisin keskustelu. Tiedän sen siitä, että olen yläasteella opettanut uskontoa, joka on monesti varsin epäkiitollinenkin tehtävä, eli ei haasteina helpommasta päästä. Kuinka paljon meidän nuoret todella kaipaavat, janoavat sitä, että on paikka, jossa käydä keskustelua siitä, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Ja mihin ne meidän mielissämme olevat ajatusrakenteet liittyvät ja mistä se kaikki tulee, se miten minä koen, että on oikein ja väärin. Ja mä en usko, että meidän pitäisi käytännössä nähdä uskonnot kokoelmana, ikään kuin tällaisia uskonnollisia kokoelmia käskyistä ja kielloista, mitä ihmisen pitäisi hyvin orjallisesti noudattaa. Vaan mun mielestä enemmänkin uskonnot antavat jonkinlaisia, ehkä totuusarvojen sijastakin, niin uskonnot antavat meille kysymyksiä, jotka voi olla ihan yhtä tärkeitä kuin ne vastaukset. Ja siksi toisen ihmisen kysymykset ja mielessä pyörivä arvojen sekamelska ei koskaan voi olla sen huonompi kuin toisenkaan. Ja siksi uskontoja ei pitäisi nähdä lyömäaseena, jota mielellään käytetään sitten jonkin toisen morkkaamiseen tai mollaamiseen. Tässä olisi joka ainoalla meillä kuhmuja päässä, vaikka kuinka paljon olisi sellainen lähtökohta olisi luonteva. Eli musta on olemassa oikeastaan ihmisen elämässä ja ihmisyydessä vain aika vaikeita tai jopa monimutkaisia ratkaisuja, jotka sitten vaihtelee ihmisistä ja tilanteista riippuen ja miten se oma arvomaailma välittyy sieltä, mihin uskotaan, mitä arvostetaan. Niin liian suoria johtopäätöksiä ei voi vetää siitä, että toisen uskonto sanelisi sellaisia asioita, joita me emme voisi koskaan ymmärtää. Hyväksyminen on ihan toinen juttu. Arvoisa yleisö, nyt perusopetuslain lähtökohtana on se, että uskonto
ja elämänkatsomustieto ovat eri uskontokunnittain erikseen. Näin siis päätettiin. Ja tämä tietenkin tarkoittaa sitten sitä, että opetus järjestetään käytännössä sen mukaan, mihin uskonnolliseen yhdyskuntaan oppilaiden enemmistö kuuluu. Ja silloin tähän tiettyyn uskonnolliseen yhdyskuntaan kuuluvat oppilaat osallistuu juuri sitten sen oman uskontonsa opetukseen. Toisaalta taas, jos näitä löytyy siis vähintään 3 tiettyyn uskontokuntaan kuuluvaa, niin silloin järjestetään heille heidän tämän uskontokunnan opetusta, jos huoltajat sitä vaatii. Ja uskontokuntien kuulumattomien osalta homma tietenkin menee sitten niin, että elämänkatsomustietoon pätee nämä samat reunaehdot näiden oikeutettujen tai elämänkatsomustietoon oikeutettujen opiskelijoiden suhteen vähintään 3. Nyt yhteiskunnassa on paljon käyty keskustelua siitä, että tuleeko tämä kalliiksi, että kun 3 saa oman uskon opetusta. Ette voi arvata, kuinka monta kertaa sitä muutakin kysytään. No, opetusministeriön virkamiehet ovat nyt tehneet oman esityksensä näihin syksyn rakennetalkoisiin, eli kestävyysvajeen tilkitsemiseksi vähennetään kuntien tehtäviä. Ja kuntien tehtävänä on tietysti järjestää perusopetuslain mukaiset puitteet ja myöskin uskon opetus ja elämänkatsomustiedon opetus. Mutta minkälaisilla säädöksillä sitä säädellään? Eli mitkä ovat ne velvoitteet, mitkä siihen asetetaan, että minkälaiset velvoitteet siitä tulee? Niin velvoitteena on se, että vähintään tämä maaginen 3 pitää olla. Ja nyt meidän virkamiehet, korostan siis, että me on tehty lähes 30 hengen joukolla esitys, jota on hirveästi munkin suuhun jo yritetty ängetä, mutta tein oman esitykseni sitten, kun tulee aika. Mutta virkamies esityksessä yhdeksi säästökohteeksi on löydetty se, että ei enää 3 ryhmissä opetettaisi, vaan ostettaisiin se 10. Ja jos asia kiinnostaa enemmän, niin kurkakkaapas, mikä tuo hintalappu on. Sillä ei näitä kuntien talousvaikeuksia niin todellakaan sillä alle 2 miljoonalla heilauteta. Mutta sinänsä ehdotus sekin siihen, että velvoitteita vähennettäisiin. Eli keskustelu jatkuu jopa tämän nykyisten linjausten puitteissa juuri näistä, että mitä nämä velvoitteet kaiken kaikkiaan on. Ja ehkä se iso kysymys tänäänkin täällä tulee olemaan, että onko se meidän nykyinen perusopetuslaki, jossa lähdetään siitä, että aika tiukasti eri uskontokuntiin kuuluvat tai kuulumattomat laitetaan jokainen omalle oppitunnille. Mut on kysytty tosi paljon, kun Helsingissä on tämmöinen vallankumouksellinen kokeilu meneillään. Mä en tiedä, että kuinka tarkastelette seuranneet. Mä en voi sitä kommentoida, kun se on oikeuskanslerin tutkinnassa, että onko se meidän nykyisen perusopetuslain mukaista. Mutta voitte kuvitella, kuinka paljon ihmisiä kiinnostaa se, että voisiko täällä olla tällaisia harmaita vyöhykkeitä ja omaa kokeilu haluaa toimia vähän innovatiivisimmilla tavoilla. Ja tosiasia on se, että ennen kuin voidaan olla innovatiivisia, niin pitää pohtia, että mitä laki edellyttää. Ja nyt sitten oikeuskansleri antaa oman vastauksensa tähän. Niin sitten kun ehtii. Varmasti yksi kysymys, mitä on julkisuudessa myös pohdittu, on se, että pitäisikö uskonnonopetuksen ja elämänkatsomustiedon opetuksen tavoite olla enemmänkin ekumeninen. Eli yhdistää eri tavoin ajattelevia ihmisiä enemmän kuin jakaa heitä. Tätäkin minulta on kysytty monta kertaa. Hyvät kuulijat, varmasti se keskeinen kysymys on yhä se,
että mitä yhteistä uskonnon opetuksessa on meille kaikille. Siis mikä on oikein, mikä on väärin, minkälainen on hyvä yhteiskunta ja mistä meidän nykyyhteiskunnan juuret on peräisin, miten ymmärtää muita kulttuureja ja uskontoja. Ja ottamatta kantaa mihinkään näihin edellä mainitsemiini kysymyksiin, niin varmasti yhteistä meillä on se, että näihin kysymyksiin me joudumme jossakin vaiheessa vastaamaan. Mutta niin kuin totesin, niin kaikki uskonnot on aina yhdessä oppimassa sekä itsestä, omasta uskonnosta että toisten uskonnosta. Ja musta se on hienoa, että ollaan tällaisella porukalla päästy yhteen oppimaan myöskin siitä, mitä pitäisi näihin erilaisiin avoimiin kysymyksiin vastata. Ja vastaamme mitä vaan, niin vaikka onkin poliitikko, niin pelkillä raha-argumenteilla on turha perustella, että mikä on oikea ratkaisu, mihin suuntaan kehittää uskonnon opetusta, koska raha ei tässä tule koskaan näyttämään sellaista roolia, että yksin sillä me voisimme vakuuttaa, että näin pitää toimia tai tehdä. Eli siltä osin toivotan teille hyvää seminaaria. Älkää olko euroissa kiinni, vaan olkaa kiinni toisissanne ja siinä vahvuudessa, että kaikilla on yhteinen päämäärä jotain mieltä näistä asioista. Pitää yhä monikulttuurisemmassa maailmassa olla. Kiitoksia.